Nyt lähtee liikkeelle toppari Kulström, mutta hänen syöttönsä ahtaa sen paikkaan. Inter katkaisee melko helpolla. Erinomaiset ovat olosuhteet jälleen kerran Veritas stadionilla parantuneet, jos näin voi sanoa. Alkukausi oli hyvin vaatimaton Baumanille, joka pelasi viime vuonna eri tätä puolustustapaa. Bauman kovasti häiriin vierellä Saraa, mutta syöttö todella vaikea, mutta hyvin Aspegrenin tekniikka toimii. Bauman hyvä harhautus häneltä, kuulla oli vastassa Nabuju. Syötty Interin alakertaan, niin Jaro lähti loistavasti prässiä ja sai pikku paineet tuonne Interin alakertaan. Koko joukko. Toisenlainen, jollei sitä tulkita maalintekopaikaksi. Kyllä. Kyllä me opimme siitä, mitä viimeksi sanottiin, mutta taas edelleen mä olen sitä mieltä, että ottaa se koska tahansa, niin se on ainakin ennen oppuna. On se ensimmäinen maali on tekemättä edelleen, niin hyvänäköisiä sommitelmia, teräviä hyökkäyksiä, niitä on nähty. Puolustajan paikalta nousuun. Hollantilaiskeskikenttä pelaaja Bauman vastassa kuulaa. Nikkari, vaikeita syöttöjä tällä hetkellä. Bauman hallitsee tilanteen. Valmentajista tekee ensimmäisen vaihtosiirron, niin kauksen Aspegren. Bauman. Baumanilta kevyt syöttö keskelle ja Bauman ja Lehtonen ravaa laidalla. Syöttö tulee sinne ja se tulee kyllä mainiosti tämä syöttö. Joka maalinteossa on onnistunut on juuri Solomon Dua. Kuudeskymmenesseitsemäs peliminuutti. Kuopion palloseura 2-2. Maalintekijänä eteenpäin Mika Ojalalle palleen vastaan. Hänen ratkaisunsa syöttö Baumanille. Bauman hakee poikittaiskuljetuksella itselleen vetopaikkaa ja Jakobi rikkoo ja rikkoo todella pahassa paikassa. Tässä hyökkäyksessä on sitä hyvää. 4 kertaa ja kaikki laukaukset olivat todella heikkoja, mutta ilmeisesti siinä ottelussa Bauman pelasi. Mielenkiintoinen tilanne. Pojanen on paitsi jos koko ajan. Ei edes kato mistä laukaus lähtee tuossa muurin takana. Ja lähtee saman tien riipaamaan. Ja veto on
Hii Vaasa. Salomon Dua syötti taaksepäin, siinä oli jälleen sitten tämän laukauksen erinomaisesti peliä lukien. Inter tulee kuitenkin nyt vahvasti nikkari Baumannille, Baumannin edessä Trafford. Baumannille tukea tulee hyvin vähän mistään, Asis on siinä vastassa. Interistä kysyy, eli siellä on laadukkaita pelaajia, joka pystyy myöskin ratkaisemaan. Baumannin ja Baumann kohdalla laukaisutilanteessa. Jalat lähtivät alta todella ikävän näköisesti ja näin Inter joutuu tekemään ensimmäisen vaihtonsa, joka on pelannut Meksikon pääsarjassa. Ja nostamaan Interin puolustuksen yli Bauman. Yskantavuoro liukastella Baumanin puolen vaihtoon. Nabuju vastassa pallon ja lähtee vastahyökkäykseen. Bauman odottelee aikansa, omia ei tule apuun, mutta sen sijaan Amani ehtii kyytiin mukaan. Nikkari on laidalla hänen liiveissään, Lyyski tiukasti kiinni. Bauman vierellä Antunes. Antunes, jos tätä Forsellin roolia miettii, niin eihän mikään sovi paremmin Forsellin kuin juuri tämän. No ei. Apple.